Tervehdys. Marraskuun 12. päivä, isänpäivä. Luonto on jo hiljentynyt. Tilhiä tossa näin matkalla. Niitä on paljon, mutta muuten on metsät melko hiljaisia. Lapset antoi kortit ja onnitteli isää ja ajatteli, että lähden itse tonne Kinkomaalle morestaa omaa isääni. Tässä samalla sitten retkelle. Tästä on 7 kilometriä kotoa Kinkomaalle. Kuulen näitä polkuja pitkin. Tulipaikalla varmaan käy makkarat paistamassa. Tasaan vuosi sitten olin Raudanjärvellä yötä ja silloin oli keli melko erilainen. Muistan, oli 12 astetta lämmintä ja valtavat tuulet, 18 metriä sekunnissa oli puuskissa. Nyt on vähän tämmönen talvisempi. Metsä on ihan luminen ja tommoista märkää lunta sataa koko ajan. Mutta ei siinä mitään, lähdetään liikkeelle. Tästä nyt semmosen 45 minuuttia ehkä kävelee vielä tulipaikalle. Niin laitetaan siinä tuleet ja paistellaan makkaraa ja keitetään kahvit. Jes. Aika kuumottava kävellä, kun lunta on sen verran, että pitkospuita ei näe yhtään. Ja tässä on semmosia ihan vesisillä pitkospuun molemmilla puolilla. Mutta kuivin jaloin pääsi. Nyt ei muuta kuin risukeitin ja tuleet tuo. Palokärki siellä huutaa. Keitetään vielä kahvi. Joutsenia. Joo, aika tuulinen on keli. Puhaltelee varmaan 8 metriä sekunnissa melkein koko ajan. Mutta eihän se mitään, eihän tuo kovin kylmää ole. Nollassa. -1 jotain semmoista. Pilikille ei ihan vielä rohkene. Vaikka jää tuossa Raudanjärvessä jo onkin, mutta on vähän sen näköinen, että sinne ei kyllä ukko ei kauan pinnalla pysy. Noniin, nyt on makkarat paistettu, kahvit juotu. Ei muuta kuin suunta kohti Kinkomaa. Tästä on, olisiko 3 kilsaa Kinkomaalle. Katsotaan minkälaista maisemaa siinä matkalla. Ei kovin kummosta, talousmetsiähän nää on. Etäisyydet on lyhyitä, mutta kyllä se on luontoa tämäkin. Mukavahan täälläkin on samoilla. Ja nyt isänpäivä ja tämmönen räkääkeli, niin paljon muita kulkijoita ei täällä näy. Ihan omassa yksinäisyydessään saa liikkua. Nyt on jo helpompi kulkea, kun omia jälkiä pääsee takaisin. Tietää, että se varmana kestää tuo. Joo. Tämmöiset on tosiaan jääolosuhteet. Ei sinne kyllä ehkä vielä uskalla Pilikille lähteä. On se hyvä, että tuli hyvällä hupulla varustettu takki matkaan. Tuulee melkoisesti. Tää on hyvä tämmönen
tuulitunneli tässä. Joo, mutta lunta ei ole paljon, niin kävely on ihan mukavaa. Ei tarvi polovia myöten rynniä täällä. No nyt tulikin odottamaton este. Täällä on vähän vettä tiellä. Ei se mitään. Tuolta mun oli tarkoitus mennä, mutta tuolla näyttäisi olevan vähän kuivempaa, niin mennäänpä sieltä. Joo. Siitä ei paljon autolla taita tänne tulla. Noniin, autojen äänet jo kuuluu ja melkein talojakin näkyy, eli Kinkomaalla on. Tällä reissulla ei sen ihmeellisempää. Minä tästä hiippailen isää morjestamaan ja palataanhan seuraavassa videossa. Moro!